Neljäs lähtö on Toto 65, kolmas kohde, Biofarm lähtö, ryhmä lämminvärisille 1609 metriä, poissa numero 4, Flowers Windy. Loppfyyrä Toto 65, spelet Stredi av, Deling Struke numero 4. Lähtö on liikkeelle, starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään yksi Classic Saint Pätä vauhdilla liikkeelle, pitää sisäradalta johtopaikkaa. Mennään ensimmäiseen karteeseen, ulkoa tulee hyvin myös numero 86 Melby Wakabond ja sen johtavan rinnalle. Johtavan kantaan puikkaa 9 Control Brewline, toiseen ulos 5 Starship EK. Kaarrutaan etu suoralle. Kyseessä neljäs lähtö, kolmas Toto 65 kohde ja kärjessä on lähdön selkeä suosikki numero 1 Classic Saint Pat, 6 Melby Wakabond on johtavan rinnalla ja avauspuolikas tälle kaksikolle aikaan 12.0. Lähdetään viimeiselle kierrokselle, 9 Control Purulaan toisessa sisällä, closessa ulkona 5 Starship EK, 3 pari 10, Unlady 2 Fancy Candy, jota seuraa toista rataa pitkin 8 Top Dreamcatcher. Ollaan tallikaarteessa runsaat 800 metriä matkaa maaliin. Neljännessä sisällä puolestaan 3 Elvis Duo, 5 sisällä 11 Transformer, nyt viimeisestä ulkoa kolmannen kertoon 12 Shelador, porukan päättää 7 Titikakka Time. Viimeistä kertaa takaa suoraa ja Shelador saa kirissä eteensä numeron 2 Fancy Candy, 1000 metriä kärki 2.13.0. Hyvää vauhtia on pidetty, kun neljännessä lähdössä kolmessa Toto 65 kohteessa ja 6 Melby Wakabond prässää numeroa 1. Classic Saint Pat, runsaat 400 metriä matkaa maaliin. Hyvässä kirissä on kolmannella 12 Shelador. Kärki kaksikko on kuitenkin hyvässä vauhdissa. Yksi Classic Saint Pat hallitsee. 6 Melby Wakabond tekee sitkeä juoksua sen rinnalta. Kolmatta tulee edelleen 12 Shelador. Kaadutaan loppusuoralle. Yksi Classic Saint Pat johtaa sen rinnalta, putoaa numero 6 Melby Wakabond. Ja yksi Classic Saint Pat johtaa jo selvästi. Johtaa vajalla 200 metriä matkaa maaliin. 12 Shelador. Shelador tekee pitkää hyvää kirjakiriä kakkoseksi, ulkoa tulee 10 Anna Lady, se tulee kolmos matsiin, ykkönen on 1 Classic Saint Pat. Viimeiset 500 metriä, 13.5, siitä 500 metriä, Tretton Femme. Seuraava lähdön 5 esittelyyn 8 minuuttia. 8 minuuttia Tilde Villering Lop Femme. Lähdön 4 voittajaksi vahvistetaan numero 1 Classic Saint Pat, 13.4 voittoaika. Ei nähty yllätystä, ei lähtökiihdytyksessä eikä loppusuoralla, mutta siinä välissä Classic Saint Pat joutui kyllä tekemään, ainakin tuonne ulospäin nähdään aivan täyden päivätyö. Ja mitäs ensimmäinen puolikas itse asiassa, kuinka reipästä tuo 12 kyyti on näihin olosuhteisiin, missä meinaa tukka lähteä päästä, kun tuulee niin kamalasti? No tälle se oli leikinteko, se ensimmäinen puolikas, että se, siinä ei ollut mitään, mutta tuossa viimeisellä takasuoralla mä vähän huolestuin, että ei ollut mun hevonen oikein terävä. Mika veti siinä korvat auki ja tää pikkusen oli semmoinen, meillä on 1-vuotiaita siinä kipeitä ja mulla on koko aika orastanut, että ettei vaan tarttihevosiin tulisi se tauti ja mä oon tätä, voisiko olla, mutta onneksi aika hyvä se oli. Ei se niin hyvä ollut kuin se voi olla, mutta ihan ok.
niin näytti, että jos siinä sitten olisi ollut jotain vaisuutta takasuoralla, niin sen jälkeen sieltä se sotapäällikkö sitten taas syttyi. Mitkä oli omat fiilikset, kun huomasit, että siitäpä se kaveri rupeekin uudestaan jäämään, eikä kukaan muukaan sieltä tavoita? Joo, heti kun sä sai päänsä tuossa viimeisessä kurvissa etupuolelle, niin sitten se Napoleoni vai Mannerheimi vai mikä se nyt olikaan, niin se tuli esiin ja kyllä se oli aika hyvä sitten siinä lopussa. Tyylikästä menoa, oikein lämpimät onnittelut. Joo, kiitos. Hevoselle nimenomaan, kiitos.